kun mulla ei ole juurikaan mitään tekemistä sun kanssa, niin kiitos, että muistit minut, mutta ei. Ja ehkä tämmöisiä suosituimpia, tai yksi perussyy oli se, että mulla on kaksi poikaa ja niillä perheet ja lapsenlapsiakin on huonossa sukupuolikasvatuksesta huolimatta syntynyt 5 kappaletta, niin ne oli, toinen oli Amerikassa ja toinen oli Sveitsissä. Niin oli se aivan fantastinen juttu saada Facebookin kautta tietoa siitä, mitä se perhe puuhasteli. Ei ole mitään hulluja käyttäjiä, mutta tuli. Toinen on tietysti Skype, joka on loistava väline tämmöisessä tilanteessa. Ja toinen on, että näkee, mitä se kaveri piiri. Mulla on 30 kaveria, 35 kaveria, alta 40 kuitenkin. Eli aina siellä tulee esiin, että nähdäänkin niitä mun kavereiden kommentteja. Niin olisi kiva nähdä, että mitä ne juuri tällä hetkellä tekee tai miettii tai muuten hommaa. Mutta ehdottomasti minun mielestäni Facebookin aloittamisen peruslähtökohta on se, että harjoittelee minimitapauksessa niin, että ei ota yhtään kaveria, vaan tykkää jostain Enterin sivusta. Ja jos tykkää, minulla on kokemusta vaikkapa Malmin City Marketista, K-Marketti, mikä se on se Malmin silmänän vieressä, niin varmaan saa kerran päivässä 3 rankkimakkaran mainostajan tai muuta vastaavaa. Niin, että oppii näkemään, tykkää Enteristä, tykkää. Ottaa jotkut tämmöiset, josta saa niin kuin ensimmäisen Ylen joku Ylen aikaisen tai Ylen Suomen. Voisi olla yksi tämmöinen juttu. Tai sitten ottaa muutaman kaveri, siis semmoinen, jotka ovat myös aktiivisia jollain tapaa Facebookissa. Ottaa ne ja harjoittelee sitä juttua. Facebook työntää koko ajan. Tule Liisa sisään vaan kohta. Niin. Ajatus katkes. Tämä haisee konsultilta jotain. Joka ajatus pätkii koko ajan. Sano, että Facebook työntää koko ajan. Niin. Facebook työntää koko ajan ehdotuksia kavereiksi. Ja ne kannattaa kyllä lähes täysin ohittaa, ei missään tapauksessa niitä, mitä se ehdottaa. Päättää itse, että pyydäntä sut tai sut kaveriksi. Ja sitten katsotaan, suostutko sinä tai jotain. Mutta ei. On surullisia tarinoita, jopa Enterin piirissä törmät.